Ei, no ovee, toi tyyppi on pistänyt... Paska, kun on paskana pyörä. Ei oo tarpeen. Ei, ampun se pysty. Hacks. Hacks. Chuckis pisi, chuckis pisi. Anteeksi, mikä toi ääni on? Kato, hakee mun 5-7. Eee! Tästä sulla ei ollu mun 5-7 sen. Joo, muuta on se kyllä vetäny se, jos voi saa 5-7 vaan ollu. Helposti osit vetäny, helposti osit vetäny. Trust me, bro. Trust the process. Jos te ei oo lovina, niin... Trust the process, my guy. Trust the process. Pystytkö tässä kikkaata vielä? Kikkaataanko näin? No, just. Oh fuck. Pissele. Oh, hell no. Kata tuo toinen. Tuohon kansu vai? Ei. Jätä se.